Oliko sinulla jotain? Mä asun tuolla päin. Sä kanssa. Kyllä se oli aikamoinen unelmien täyttymys tehdä tää rooli. Ja mä olin tässä mukana aika varhaisessa vaiheessa jo siinä vaiheessa, kun vasta oli käsikirjoitus kesken tai tehtiin käsikirjoitusversioita, että mä oon päässyt niin kun hiljalleen syventymään tähän rooliin ja tähän juttuun, että se on ollut pitkä ja rakas projekti, tämä elokuvan tekeminen mulle. Yes. Lähden tonne päin. Lähdin kyllä ihan tällaista unelmaroolia tekeen, täytyy sanoa, että jo käsikirjoitusvaiheessa, kun mua pyydettiin koekuvauksia, luin sen käsikirjoituksen ja myöskin sitten tietenkin Sofin kirjan siihen mukaan, niin mä haaveilin, että saisin sen roolin. Sitten sain pikin ja sitten vihdoin, kun päästiin tekemään sitä, niin täytyy sanoa, että on ollut mulle paras leffarooli, mitä on koskaan tähän mennessä päässyt tekemään. No. Mulla on paha olo. Tuu tänne. Et nyt. Mulla on nyt hauska. No, ihan ensimmäisenä, kun tulee jossakin kohtauksesta vahvoja tunnelmia ja kuvia. Et ne alkoi elämää mun päässä tosi vahvasti. Ne nousi sieltä kirjasta. Ja ne oli niin jotenkin vahvoja ne kuvat, että ihan mentiin ihan loppuun saakka sitten, että minä sain ne ihan toteuttaa sitten elokuvan kankaalle asti. Ja, että ihan samanlaisia kuvia oli jotain päässä, mitä nyt ihan sai toteuttaakin. Niin kyllä täytyy sanoa, että jos 6 vuotta sitten luin eka kertaa sen kirjan ja nyt elokuva tulee ensiltä, niin on ne aika hyvin muuhun vaikuttanut.